mitkä vielä? Noin lasin pyyhkimet. Lumi. Siinä oli se lumiravintola. Ahaa, toisella puolella oli noin. Siellähän se Angry Bird Birds on. Angry Birds. Niin, ja Holiday Club. Näin joulusen näköistä, mutta onhan täällä ihmisiäkin. Ja toiselta puolelta siellä on se panimo. Kato mossi, mutta se on pimeänä. Se on hyvä paikka. Ei se vissi auki ja tämän kuin loppuun. Ahaa. Se on kyllä ollut. Mä otan niin, että kuukkelikin näkyy vielä. Toi on myytävänä. Hippupuoti on sen nimi. Tämäkö se? Joo. Bendik näyttää pimeältä. Se on laittanut jo. Se on meillä sapatin viettolle. Joo. Tästä tuli hyvä katsaus. Jouluvalot näkyy juuri ja juuri. Nyt spook. Tuolla on hihtas. Otetaan hiihtäjiä vielä. Varmaan ulkolaisia kannattaa hymyillä. Älä nyt, että siellä on hyvä mennä. Siellä on hyvä mennä. Ja sitten tuohon voisi päättää, että tuossa on nyt tämmöinen uudenlainen tässä keskellä. No, Antero.